No niin, täällä alkas mopo olla pakattuna valmiiksi kohti seikkailuja. Eli Äkäslomporosta lähden liikenteeseen ja käväsen tuossa tankilla. Aile Enontekijölle. Tankkaan siellä. Sitten lähden kohti Altan postitietä ja Kautokeinossa saattaa olla kans tankkipaikka, niin tankkaan varalta siinä myös. Sitä ei tiedä minkälainen seikkailu on tulossa. Eli Altan postitie on, vanha postitie on tänään ohjelmassa. Lähdetäänpä katselemaan, miten reissu onnistuu. Amatööriltä ei pitäisi olla kuulemma hirveän pahaa, mitä vähän netistä lueskelin. Niin katsotaanpa ylipäätään, että löydetäänkö se lähtöpaikka siihen ja tehdäänpä siitä video. Kiitoksia, kun olet mukana taas matkassa. Piehän kiinni. No niin, tankki täyteen ja sitten matka. Jounin kaupassa ollaan tankilla. Puhasta voi, paras suoritus. No se ei varmaan hirveästi lisää kyllä tämä mopo suorituskykyä, tämä polttoaine. Se kyllä lähtee varmasti jostakin muualta se suorituskyvyn parantaminen kyllä se tankkaamisessa. Mutta toki täyvällä tankilla kulkee paremmin kuin ihan tyhjällä tankilla, että sinänsä se parantaa kyllä suorituskykyä. Toivottavasti se tankki ei tyhjene tänään reissun aikana. Nyt oli vähän reilu 200 kilsaa tuossa tripiissä. Nyt on mopo pikkusen pystymässä kuin aikaisemmin, että menee varmaan nyt vähän enempi. Jos pitäisi arvella, on se on 6 litraa luokkaa per 100 kilsaa, eli varmaan 12 litraa. Ja sitten let's go! Ja tervetuloa myös tältä äänitystudion puolesta mukaan tähän reissuun. Lähdetään tutkimaan Altan postitie tosiaan, niin kuin tuossa mainihin. Ja tuosta Äkäslompolosta on pitkä matka sinne Altan postitien päätyyn, niin joutuu vähän siirtymään siinä ottamaan, mutta mikäs tuossa netissä kesäkelissä ajellessa. Ei muuta kuin hurrautellaanhan kohti pohjoista ja sitä kautta lähdetään katsomaan legendaarinen Altan postitie. Se on ollut itselle tosiaankin niin kuin tuun sanomaan tuossa myöhemmässä vaiheessa, niin ollut semmonen haave, ja pitkäaikainen haave, että se pitää ajaa. Sitten ollaan Muoniossa ja tästä hurautellaan Enontekiölle. Itse Piitil saa Enontekiölle. Tehdään haaveista totta tämän videon myötä niin kuin osaltaan ja täytetään yksi sellainen, mitä olen himoinen. Lähdetään katsomaan. Niin, sitten saapaa Heppaan. Enontekiö Heppa. Ja katsotaanpa näiltä, että löytyy polttoainetta. Ja sitten haluaisin kyllä ruokaa. Pitää syödä ennen kuin lähdetään repettää teippaada maidon. Täytyy repettää. Katsotaanpa mistä saa polttoainetta löytyy. Tää on nyt taas löysyä. Jossakin oli kyltti, että Kautokeinosta uusi, ja mä oon siitä ajanut varmaan sun 40 ehkä. Ennen se ei niin paljon. Elikkä se Kautokeino ei pitää tulla kyllä hirviä pitkästi, että ottaa 100 kilsaa. Mutta Tanskaan varalta päässä, niin pitäis riittää, vaikka sitä Kautokeinosta ei saiskaan polttoainetta, niin pitäis päästä läpi se Altan postitie. Mutta katsotaanpa miten meidän käy. Kahvia paniini hörpätty tuossa naamariin ja tankki on täynnä ja lähdetäänpä sitten etenemään. Sitten koti Norjan puolella. Oikein mukava hertsanen. 2 vanhaa rouvaa oli tuossa. Mukava paikka. Ois sitä saanut ruokaakin, mutta mä sitten ajattelin aikataulun säästämiseksi, niin syy on pelkä paniini ja sämpylään siinä, että kyllä se nyt riittää. Ei mulla näläntä ollut nyt ollenkaan. 80 kilsaa Kautokeinoon matkaa. Ajellaanpa sinne ja siitä on vähän matkaa vielä eteenpäin, niin päästään sitten Altan vanhalle polttiudelle. Tai jos varhaapa tansata kuitenkin sinne Kautokeinoon, vaan sä tulee. Ei varmasti kyllä pitkään. On se pitkään löyteistä. Hakataan siitä. Ehkä se on tullut saavuttaa
Ei varavenettäkään. No niin, ja kuten tuossa tuo puheen äänivälillä onkin tuommoista kaikuvaa, niin sitä on yritetty tässä editointipöydällä parantaa tuota puhetta, mikä tuossa kypärän sisällä on suoritettu, niin siksi se on tuommoista kaikuvaa, ja kokeillaan saada täältä äänityksen kautta vähän selkeämpiä vokaaleita tuohon lausuttua. Ei muuta kuin katselehan reissuja, laita kommenttiin, mikä onnistuu tällä videolla ja mikä ei onnistu ja onko jotakin mainittavaa, mutta ennen kaikkea niin katselepa miltä näyttää. Tässä ollaan sitten tullissa, Suomen ja Norjan välinen tulli, ja hiljaisesti siitä kun ajelee läpi, niin eipä siinä ole mitään. Pistotarkastuksia välillä tekevät, mutta nyt ei ainakaan minua alkanut kiusaamaan. Sanoisin, että ei siinä turhan monesti pyssäytellä kyllä porukkaa. Motoristeja tuli jonkun verran vastaan. Ei mitenkään isossa määrin, mutta muutamia aina. Tässä saavutankin sitten Kautokeinoon, niin kuin kyltti kertoo, ja sitten polttoainetta vähän sen vielä otetaan tuosta tankkiin varalta ja lähdetään seikkailemaan. Katsotaanpa, mistä se tankkipaikka löytyy. No siellähän se huoltoasema on. Ei muuta kuin hurratellaanpa sinne ja lyöäänpä polttoainetta säiliö täyteen ja sitten jatketaan matkaa. Ja punaisesta pistoolista otetaan tietenkin polttoöljyä Suomessa ja tuolla otettiin bensaa. Vähän piti kyllä pari kertaa katsoa, että onkohan oikea pistooli. Kylläpä se jotakin Supreme Plussaa oli, taisi olla 99 oktaanista, kohan se oli vai jotakin semmoista. Katsotaanpa lähtikö se tuosta äskeiseltä paikalta. Se tuossa näytti vähän sen näköiseltä tie, että se olisi voinut lähteä siitä. Katsotaanpa. Ei vielä lähtenyt tuossa, se lähtee tuolta myöhemmin. Tuosta olisi voinut vissiin lähteä. Ehkä, mutta ei me nyt lähdetä siitä seikkailla, kun me lähdetään tuolta pohjoisempaa ajelemaan. Nyt ollaan alta postitien lähtöpaikalla. Vaihdetaan tässä kameraa akkua ja otetaan juomatauko ja lähdetään sitten menemään. Me ollaan tuossa kohti ja tuo iso maantie menee täältä näin jostakin alta, niin tämä reitti menee tuosta. Tuosta menee se päätie joo, niin ylitetään se tuolla kohti. Alkumatka oli joku 50 jotakin kilsaa ja tämä loppumatka oli 20 jotakin kilsaa. Se oli lähelle 90 koko matka. Niin lähdetäänpä katselemaan. Alta vanha postitie eteläpää tuo löydetty. Tässä on tien varressa tämmönen kylttikin ihan mistä se lähtee. Ja lähdetäänpä tutkimaan miten me sinne päästään. Ei muuta kuin tervetuloa seikkailuun mukaan. Alkumatka siirryttiin Äkäslompolosta tänne ja nyt ollaan ajeltu. Paljonko me ollaankaan ajeltu? 230 kilometriä ollaan nyt ajeltu tänne ja tästä se lähtee sitten jatkumaan matka. Niin ei muuta kuin pysyä mukana matkassa. Ei muuta kuin matkaa sitten. Katsotaanpa miten me päästään läpi ja päästäänkö läpi. Alkumatka on vissiin vähän tämmöistä kiviikkoista, mutta loppumatkasta on helpottaa. Lähdetäänpä kokeilemaan. Eiköhän me läpi pääse. Kello on tasaa 1 Suomen aikaa nyt. Tämähän on tosiaan vanha tämä tie. Virallinen postireitti on perustettu 1813, mutta postia on kuljeteltu jo
1600-luvulla. Luvulla siellä nykyisen muoto tehty tuo tie 1798 ja silloin on tarkoitus ollut yhdistää Norjan rannikko ja Torniosta alkava postitie, eli vähän semmonen reitti Eurooppaan on ollut tarkoitus. Eli sieltä on ollut posti silloin kuljetettu, eli tämä on ollut toiminnassa ihan oikeasti tämä tie aikanaan. Lähdetäänpä tutkimaan tosiaan miltä näyttää ja minun versio tästä tiestä. Tosiaan yksin olen liikenteessä, joten noudatan varovaisuutta. Tuolla puhelinverkon kantavuus on paikoin huono, eli se on yksi syy, miksi ajelen varovasti, eikä ole tarkoitus tietenkään tuolla loukatakaan itseä. Ainakin tähän asti hyvinkin helppo kulutusta. 3 kilsaa tultu. Ei mitään ihmeellistä. Nyt on aika kuivaa, niin voi olla, että ei ole isoja vesistöjä käynyt tätä tiellä. Mutta se leviää tätä matkan myötä. Tällä eteläpuolella on se yksi paikka, missä puuttuu se silta, eli siinä on sellainen puro-ylitys. Oletan, että nyt on sen verran vähän vettä, niin pääsee siitä näin ylite. Tuolla on vaan ihan pennarit tai tämmöset ajototkut jalataan. Ei oo mitään saappaita tällä hetkellä mukana. Niin kastuvarpaat tai ei, niin yli mennään. Tai yritetään, ja kyllä me sitä ylipäätään. Autojakin täällä ajanut, niin pääsee tältä mopollakin varmasti aika hyvin sinne läpi. Tuntuu kyllä aika hienolta olla nyt täällä ajamassa, koska tästä on haaveillut aika kauan, että käyn tämän ajamassa, mutta nyt täällä ollaan sitten, niin tuntuu oikeesti aika hienolta olla nyt täällä. Toistaiseksi ei nyt mitään aivan hirveitä maisemia ollut, ihan perusoratietä, mutta onhan tämä historiallinen tie. Minne se näyttää kipuavan tonne ylöspäin. Mielenkiinnolla ootan sitä järvikohtaa, missä se tulee tuota vieressä se järvi, joka on vettä yleensä aina tiellä. Kaikista videoita, missä on nähnyt, niin mielenkiinnolla ootan sitä paikkaa tuota, että miten siitä mennään ylite ja kuinka liukasten pohja on. Ilta. Mennään sillat vähän varovaisemmin ylite. Siinä on joku. Tämä on toinen silta nyt, missä on tällä hetkellä. Suosittelen ajamaan tämän reitin näin päin, niin silloin siellä lopussa se maisema paranee. Voi ajaa toki toiseenkin suuntaan, mutta silloin sitä lähdetään hyvistä maisemista ja mennään sitä tämmöiseen pusikkoon lopulta. Eihän tommonen pusikko yhtään huono ole ajella, mutta ei sieltä nyt näe sillain mihinkään, eli mukavampi ajaa minun mielestä näin päin. Minun suositus on etelästä pohjoisen suuntaan, niin maisema paranee koko ajan sitten. Mitä pohjoisemmaksi pääsee. Kyllä tästäkin alkaa pikkuhiljaa näkymään ja kukkulaa tuolla, mutta ei ihan kamerassa näy selvästi toi. Vähän taukopaikkaa tuossa yritän katsella, että mihin päässyt. Toni johonkin kukkuhoille, niin pitää tiellä juomatauko ja ihan tuolla maisemia. Ja paivaskin näyttää nyt aika siniseltä, niin käytetään vähän koneakin ilmata siellä. Jotta säilyy ehjänä tässä röykkyykitty. On se ollut monelta mukana, että kyllä se säilyy. Kyllähän tuommoinen tie on semmonen, että se näyttää siltä, että se haluaa, että sitä ihan ajetaan ajamalla. Eikä körryytellä, mutta tosiaan niin kuin tuossa maininkin, niin ei ole tarkoitus tehdä tästä mitään pikaa taipaletta itsellä, vaan nauttia tuosta jokaisesta kilometristä ja uruutella ajatuksen kanssa läpi tuo ilman riskien ottamista ja nautiskellen. Tässä on taas joku silta. Riennetään näihin siltoihin kaikkiin, niin otapa jos valmistun laittamaan. Onpa kuivan näköistä. Tosi kuivaa. En tiedä kyllä onko tuossa yleensä paljon vettä, mutta nyt se on ainakin melko kuivan näköistä.
Kyllä tää menee siistin näköisesti. Makia. On hienoa. Some ihmeessä on tuolla peräkontissa, kun se saa vähän erilaista lentoa väliin. Sen pitäis kestää, niin sitä luulis. Kovasti sillä ei kamera irti, kun aletaan kuvaamaan. Niin. Oi joo, kylläpä avautuu hienot maisemat. Kerrattain kyllä upeat maisemat. En oo kyllä näin hienoissa maisemissa moottoripyörällä ajellut varmaan kohta. Eihän näitä kuvia saa mitenkään näkyviin näitä maisemia, mutta kyllä näyttää hyvää. Viimeiset päälle kyllä siitin näköistä tunturihuippua. Eihän näissä tämmöisessä maisemassa monikaan näe mitään ihmeellistä, mutta on tämä minulle hienoa kuitenkin. Kyllä minä tätä tykkään. Tässä on sen verran mukava aija, niin ennen tässä laita tuota karttaa, niin se näkyy se puuttuva silta. Luotan, että huomaan sen ajoista, ettei käy niinku sille pariskunnalle, joka ajoo siihen puuttuvaan siltaan. Kiitoksia vielä onhan vielä pitkä matka, kun oli painittu sitä Kolaarista, niin tuli katsottua se eilen illalla majoituspaikalla se video. Harmi sen Pian puolesta, että lopulta kävi niin kuin kävi. Mutta se on elämä. Jaa, täällä on joku poronhoitoalue. Jotta ne ei suututtu sitä ohjaajia. Ajetaan hissukseen, niin ei tuu mieli pahaa sitten. Ei täällä vissiin oo tseppää tästä paikalla. Ainakin hiljaiselta näyttää. Täällä on varmaan sitten erotusaikaan käytetä. Ja täällä tulee sitten vähän erilainen silta. Betoni tuommoista laata. Otetaanpa tuosta. Kuivan näköistä se on tässäkin. Tosi kuivan näköistä. Erittäin kuiva. Voi olla, että ei meillä tällä reissulla sitä märkää ojaa ylitetty edes tuulla. No kyllä siinä varmasti vesikirin saattaa. Tosi sen verran leviää ollut kuvien perusteella. Piistin näköisesti jatkuu tuota eteenpäin. Ajellapa vähän hiljempaa.
että saa nyt siirry mihinkään. Tämä on aika joutuu tämä etenee, että taisi olla 17 kilsaa, kun oli lähtiinsä ja nyt on 33, niin 4 kilometrin päästä 20 kilsaa tultu tätä. Sitten 16 kilsaa ollaan tätä aivallettu tätä 90, eli aika nopeasti tämä menee. Kello on nyt 25 yli 1, eli mä oon tässä 25 minuuttia ajeluttaa. Sitten pysähtyy jossakin vaiheessa ihmettelemään ja tauolle, näkee enempi tästä maisemaa. Se on tässä vähän kitikkoa, että kunhan tulee nyt tästä perään siirtää, että se reittaa. Oho. Yli vaan. Tätä on näköjään tirannut vettä. Eikä tämässä se yleensä se hyvin, että vähän. Eikä tätä yleensä tää märkää kohtaa, kun tuossa oli niin paljon vettä virannut tuossa vietä tyytkin. En tiiä, näyttää kyllä siltä, että ei tätä välttämättä mekiilta saatosti se. No on tätä märkä tästä näin ollut. Tähän on kertynyt joku rapaat. Mutta joo, se oli kuivunut täysin. Tuolla näkyy ensimmäinen rapakki tiellä. Tämä se voi olla, että saa yleensä vettä. Tuolla näkyy ensimmäinen vesistä. Tai rapakkohan ei nyt sieltä vesistä ole vettä vaativan mennä. Mutta tämä todennäköisesti yleensä on se teettä. Tämä kohta. Mutta on tuossa kyllä ojaa tuossa vieressä, että se ei vissiin pitäis tehdä semmonen noro tuohon. Vähän mutaa pohoja tahtoo olla, näkyy Taitaa siivästi niin kengät niin kattu. Joo, ylipä tätä hätää on. Tätä järvikohtaa vähän oottelen, että kyllä täällä kuitenkin vettä on, niin kyllä tää varmaan tulee se vesistökin vielä. Toivottavasti se nyt ei oo aivan järkyttävän pitkä, että ja liukas se pohoja. Ei se haittaa, vaikka siinä vettä on, kunhan se pohoja ei oo kovin liukas, niin ei siihen kaaju siihen veteen. Täällä tuli vähän vettä näkyä. Joo, tämä on tämmönen tuokohta. On hyviä pohoja. Vieläkään ei sitä ole. Tämä on taas joku silta. Se meni aika paljon. Kuva kertoo enempi kuin 1000 sanaa ja liikkuvaa kuvaahan on tosi paljon sanoja peräkkäin. Oikein mukava ajella. Oikein nyt tällä jälkikäteen kun editoi tässä, niin muistaakin tuon fiilikseen. Aivan mahtava ajella. Oli kyllä tuo pätkä ja sinne vaan ehdottomasti kaikki, jolla vähänkin kiinnostaa tuommoinen seikkailu. Niin tähän asti ainakin näyttää, että tämä olisi päässyt vaikka autolla läpi itse. Ei oo niin syviä ollut nuo vesirapaita tätä, eikö pääsy. Toki jos on etuvetoinen tai takavetoinen, niin se voi olla liukas. Tai nelivetoinen on siinä hyvä, että tuo pohoja voi olla liukas. Muuten näyttää, että pääsee vaikka etuvetoisella. tien pinta on monessa kohti tommonen vähän savimainen, eli varmaan sateella on sitä aika liukas, mistä tuossa selitänkin tuosta liukkaudesta monessakin kohtaa.
pyöräilijöiden suosima on myös tuo pätkä. Ja oli sillä kävelijöitäkin, tai yksi kävelijä tuli vastaan tuolla. Hello. Kyllä me kaikki sinne mahutaan. Se on jätetty auki, niin ei kyllä laita sitä kiinnittää. Ei mä lue mitään, että tässä on kiinni. Nyt on 20 siltaa tultu tätä tietä ja puoli tuntia. Eli aika nopeaa vauhtia tätä saa piettyä. Ei oo ollut vielä semmoista kohtaa, että olisi pysähtynyt maisemia ihan, mutta se tulee varmaan tuossa loppuplatkasta sitten, niin saadaan siellä vähän puutonta tunturimaisemaa. Otapa nyt vähän vauhtia pois. Ei lyö pantteeseen, tuo aika kovat ilmapaineet mulla on, että ei pitää kyllä lyö heti pantteeseen läpi, että mulla unohtuu tiputtaa nuo ilmapaineet alas, ja mulla on taitaa olla kampupaaria tuolla ilmassa, se on vähän liikaa. Mutta mennään nyt niillä. Renkaan kulun, niin ei kannata miettiä, että menee tätä resielläkin vaihtoa kuitenkin nuo renkaat. Se on ihan se ja sama. Kulluuko ne liikaa keskeltä tai muuta. Kunhan pysyy ilmat sisällä nyt tämä reissu, mitä riittää. Katsotaan kivikko vähän hiljempaa. Ei oo mitenkään pahan näköistä. Tai etes haastavaa, ei etes minulle haastavaa, että mä ajan nyt tämä on ihan niinku ihan näppärä kivien kiertelyä vaan. Mutta rohkeasti vaan kokeilemaan kaikki, jolla vähänkin kiinnostaa, niin ei tätä tarvitse kokeilla. Tämä kyllä ajaa vaikka isolla keihätöllä läpi, että tämä kyllä varmasti menee pyörällä kuin pyörällä. Tapupyörällä melkein kanssa. Oi joo, kylläpä nyt aukeaa hienot maidot. Nyt näyttää hyvältä. Oi et. Tästä kohta pitää taukoja ihastella, kunhan tulee hyvää paikka. Tuolla näkyy tiitietä tuonne mäen päälle, niin tietäpä siellä vaikka, jos sieltä näkyy sitten hyvin maitomat. Tietäpä siellä vaikka juomataan. Katsotaanpa miltä siellä näyttää, että tietää. Malttaako sitä pitää, kun on niin mukava tie ajella, niin haluaa vaan ajella menemään. Ei tullu vielä tätä taukopaikkaa. Jatketaan vielä matkaa. Ai. Oikein tommoista isoa liikkuvaa kiviä tästä näin. Mutta kyllä hyvin menne. Voitte sekin tunnettaa tuutetta, niin en tiedä, jos tämäkin ajat 100, niin menitkö paremmin, mutta mennään tälleen hiaatavaa kyllä. Tuota vähän tyllä rumpu tolle tervettä ikävä sitten. Täällä on jonkunlainen sillä rakennut kanssa. Mistä lankkusilta, näitäkään kannattaa olla varovaisia. Oho. Tuli vähän irtolankkuja tuossa. Ei se oo tämä koska tämä oli sen verran korkeammalla tätä jarrua. Jännä nähdä.
kohti laskee alaspäin. Täällä teille viikosta varmaan tulee. Pitää seurata milloin tuo akku loppuu. Ui. Se oli vähän liukas. Kulunut tuo takarengas, niin hyvä perään alta. Pitää seurata milloin tuo akku loppuu tästä kamerasta ja vaihtaa. Mä pyrin vähän kuvaamaan tätä koko pätkän, mutta se voi olla paljon mahdollista, että ei onnistu, kun meillä on vaan näitä akkuja tähän kameraan, niin se ei kuitenkaan hirsiän kauaa kestä toi akku. Kylläpä sinne tietenkin kävikin sillä lailla, että se akku oli jossakin vaiheessa loppunut ja jäi se semmoista yhdet rapakkokohdat jäi tuosta kuvaamatta, mutta ei mitään älyttömän pahoja rapakoita ollut siellä. Porukallahan tuo jos ajelisi, niin siinä voisi ajella niin vähän huolettomammin, että yksin kun tuonne lähtee, niin se on aina vähän semmoista, että jos jotakin sattuu ja tippuu mopo tuonne ojaan, niin se on aina vähän raskasta homma sitten nostella pois, mutta eipä tuolla ole hätää mihinkään. Ajellaan sievästi ja katellaan ja ihmetellään. Tämä olikin vähän syvempi rapakko tuo. Mutta ei mikään tosi syvä. Varmaan 20 senttiä ehkä. Oli vettä ihan. Tämä on entinen vuoristomaja Fjällstue, jossa on sitten entisaikaiset posti-ihmiset, postin kuskaajat voinut pitää taukoa ja liekkö levähtää vaikka yö yli sinne sitten pitkiä taipaleita kun siirtyneet. Semmonen paikka oli se. Ja vähän näyttää, että siinä voisi vaikka taukoa itse kukainenkin pitää, että siinä oli pöytää pihalla ja sillä ei muuta kuin siinä olisi hyvä tauon paikka aurinkoisella kelillä. Kohta tulee vettä. Ja taitaa tulla vähän reilustikin. Näyttää vähän siltä kyllä tuo pilvi, että niin se näyttää tuollekin. Se näyttää vähän joka puolella synkältä. Toivottavasti se on vaan synkkä pilvikin, että se ei tajaa. Ja se vaikuttaa aika paljon siihen mukavuuteen. Kuitenkin. Olisi ollut oikeastaan viisautta ottaa sajekkamat mukaan tuonne, mutta eipä mulla mitään sajekkamoja ollut. Niin tuossa nyt toivonkin, että ei alkaisi oikeasti satamaan, että sitä voi tulla aika pitkä loppumatkasta ja loppupäivä, jos se sateeksi muuttuu. Mutta ei ainakaan vielä tässä vaiheessa sateele ja toivotaan, että ei sajaa missään muussakaan vaiheessa. Katsotaan. Joo, tässä kannattaa olla varovainen. Tää on aika tämmönen syvä monttu.
No niin, kamerassahan loppu virta tuossa sillan kohdilla ja vähän ennen siltaa, mikä oli tuossa tuo drone-pätkä äskettäin. Ja nyt löytyy vähän parempaa tämmöstä hienompaa maastonta. Vesisatteen uhka on läsnä vahvasti. Tuossa tuli äsken suomalainen seurue vastaan. Se oli 5 tai 6 mopoa erilaista. Husqvarnaa ja KTM oli Adventure-pyörää siinä, niin muutama sana siinä vaihdettiin. Kuulemma kohta tulee vettä ja on satanut tästä pohjoisempaa suuntaan, mutta se on semmoista, sille me ei voida mitään. Hienon näköistä seutua. Tuossa oli just paha kivikko oli tässä vähän aikaisemmin, eli ensimmäinen kunnon kivikko on nyt ohitettu tuosta semmoista nyrkin kokoista pyöriää liikkuvaa kiviä. En alkanut siinä ryteiköisestä vaihtamaan akkua kameraan, vaan päästelin sen menemään, ei viittinyt siihen pysähtyä. Mutta joo, nyt alkaa maisemat olla aika kohilla. Vaikka tuossa äsken pittiinkin pikkusen juomataukoa se suomalaisen seurueen kanssa hetken, niin pidetään kyllä nyttenkin tässä pikku breikki. Mopo toimittaa hyvin ja näkyy olevan ilmat renkaissa ja eipä siinä oikeastaan. Vaihdetaan kameroihin akut ja jatketaan sitten matka, pikkusen hörpätään vettä. Kyllä kai täällä kelepaa olla. Terveisiä vaan suomalaiselle seurueelle, joka tuossa äsken oli, jos joku sattuu tämän videon niistä katsomaan. Tämmöstä laatua tässä on. Niin kuin mainihinkin, niin editointi on nyt vähän mitä on ja ehkä pikkusella askelilla eteenpäin. Joo, eihän tämä nyt yksin seikkailu nyt on niin kuin räyhäkästä tietenkään, mitä porukassa se voisi olla, että pakko sääliä noita renkaita vähän sen. Semmoista. Ajellaan tämmöistä sunnuntai-ajelua. Mutta mikä ettei, täällähän on niinku näkyy olevan lunta rinteellä ja eikä täällä kannata hättäillä mihinkään. Täällä on niin nättiä ja rauhallista. Mäkäräisiä on. Tulee heti syömään käsiä tässä, mutta muuten kyllä kelepaa. Erittäin hyvin. No niin, täältähän löytyi tämmönen taukopaikka. Täällä on tämmönen laavu. Siinä voi viettää taukoa. Ja nyt sopivasti alkoi aurinko paistumaankin, kun tähän saavuin. Vähän leikin tuossa dronella aikaisemmin ja sitten matka jatkuu tuohon suuntaan. Varmaan tuolla, se on sitten se puuttuva silta. Ai ettäkö pistelee kiviesti mäkärästi ja parmati. Tuolta päin äsken tulin ja tuonne päin on etelän suunta. Ja pohjoisen suunta on tänne päin sitten. Nyt näyttää taas hyvältä tämä keli, mutta tuolla näyttää kyllä melko synkältä tuolla eessä päin, mutta se on sen ajan murhe se. Nyt ollaan tässä hetkessä, nautitaan tästä auringosta ja paarmoista ja hyttysistä ja mäkäräisistä, mitä täällä onkaan. Kyllä täällä kelepaa.
On nätin näköistä. Ja vissiin pitäisi tuon tien parantua tästä eteenpäin. Mäpä yritän täkätä tämän paikan tuohon videolle, että missä kohti nyt ollaan. Tuolla näyttäisi joku... Ei sitä ole poikki näköjään tuo silta vielä tuosta kohti. Se on tuolla eesäpäin jostakin poikki. Niin kyllä me sitä yli mennään, sehän on varma. Mennään vaikka mutteri kerrallaan, jos ei muuta. Yli mennään niin, että heilahtaa. Mutta kuinka paljon heilahtaa, niin sitähän ei kukaan tiedä. Lämmintä piisaa. Mopossa on tuo lämpömittari nyt, niin se näyttää alle 20, mutta kyllä tänään nyt kun aurinko paistaa, niin kyllä tämä taas vastaa varmasti lähelle 20, jos jopa ylikin. Tosi lämpimästi paistaa aurinko täällä. Mutta tämmöstä seutua täällä. Oikeinkin siistiä. Suosittelen kyllä tämän käymään ajamassa kaikkien motoristen. Tämä melkeinpä on sillä, että katupyörälläkin pääsi. Tuossa oli muutama semmonen kivikko, tosiaan mikä jäi kuvaamatta, niin siinä nyt varmasti katupyörällä voi tulla vähäsen hiki, mutta kyllä sitä yli pääsee. On hieno. Hiljasta. Täällä ei kuulu mitään ääniä. Tuulee vähäsen. Ai että. Ei oo mikään parasta nämä zoomit tässä. Ja eikä noita maisemia varmasti saa kuvaa mitenkään. Pikku juomatauko piettiin. Ei malta hirveästi pysähtyä, on niin mukavaa tietä. Nyt ollaan laavun kohdalla ja seuraavaksi pitäisi tulla sitten se puuttuva silta, niin lähdetäänpä kattoo sitä, miten me siitä selvitään. Sieltähän tulee moottoripyöräkin vastassa. Otapa pysähtyykö se? Tän näette suomalaiselta kiviöltä. Oli KTM. Sitten vähän hiastellaan taas vauhtia. Me ollaan 50 kilsaa ajettu tätä tietä. Eli ei pitäisi enää olla hirveän pitkästi perille. Olikohan tätä nyt
4 kilometriä ennen päätyä niin tulee teidän puuttuva silta. Elikkä ei oo enää hirveän pitkästi tää eteläpuolen reittiä jäljellä. Kello 3:30. Oon pitänyt tuossa taukoja. En oo alkanut syömään, mutta juomataukoja on pitänyt ja vähän ihailun maisemia. Porisin nyt suomalaisten kanssa tuossa jopua ja ootkohan mennyt joku 10 minuuttia ehkä 15 maksimista. Ja sitten kuvailuja ja tommosia, niin varmaan puoli tuntia on vietellyt taukoja. Vaikea arvioida. Ei tänne tuttu kellon kanssa ajelemaan. Suuri osa pystyy ajamaan 450. Välillä pystyy käyttämään korkeampiakin nopeuksia. Mutta sitten välillä pitää ajaa ihan tälleen 20, välillä jopa 10. Täällä tulee nyt se puuttuva silta. Katsotaanpa miten sen kanssa meidän käy. Ei meillä pitää tulla mitään hämminkiä siinä. Noi nyt tullaan sille puuttuvalle sillalle. Eihän tämä näköjään mikään muko ajaa. Tuossa on yksi kivi vähän pinnassa. Tästä laijasta on vähän matalampi kuin tuosta toista laijasta. Se ei ollut oikeastaan minkäänlainen ylitys. Mutta tuotakaan ei kannata pelätä. Mikään muko ajaa. Tuossa on yksi kivi vähän pinnassa. Tästä laijasta on vähän matalampi kuin tuosta toista laijasta. Aika lailla 50 kilsaa oli tuohon matkaan tuohon sillalle. Tätä postitietä ja reittiä on käyttänyt postinjakajien lisäksi niin poliisit, lääkärit, papit, veronkantajat. Talvisin postia on kuljettanut saamelaiset porotokkien avulla. Varovaisuutta tuolla on hyvä noudattaa noiden ojien ylitysten kohdilla. Siellä saattaa olla sillarumpuja, lankkuja, niin kuin näkyy tuossa jossakin vaiheessa, ja tommosia, että ei ole niin ajateltu, että niistä 100 ajetaan yli. Eli
kannattaa mennä vähän varoen ja silmät aina sen verran auki, että pystyy reagoimaan eessä oleviin asioihin. Sehän mennä skipata, kun se on alamäki. Tai onneksi kiinni. Mitä tuo sudenkoreto tuolla? Porttikin ja eikö matka jatkuu. Onhan tästä aika hieno maisema. On tien näköinen kalapaikka siinä. Eteläpuolinen on nyt selvä. 17 oli lähti se trippimittarissa, kun lähdin tänne, ja nyt on 76,5, eli 60 kilsaa mopomittarin mukaan. Ja se saattais mennä tuosta ylite. Mennäänpä siitä. Joo, tästä se näyttää meille. Vain nyt se ainakin mennään. Se jatkuu tänne päin. Tämä on ainakin Norjan tetreitti, että tätä saa ainakin ajaa. Kyllä minun mielestä tuota sai toistakin tuolta ajaa. Elikkä 76,8 on nyt. Tämä pohjoispuolen tie on tetreittiä Norjassa. Tuo eteläpuoli ei kuulemma enää ole. Se on joskus ollut. Voin antaa tässä väärää infoa, mutta tämmönen ymmärrys itselläni on, että tämä pohjoispuoli on sitten nykyään tetreittiä. Mutta joka tapauksessa ihan sallittavissa ajaa molemmat osuudet. Ainakin sillä tiellä, mikä minulla on, niin en muuta kuin tuonne seikkailemaan, vaan ilman muuta katsomaan maisemia. Tämä pohjoispuoli, niin tästä heti alkaa nuo maisemat paranemaan, että lähdetään nousemaan ylöspäin ja korkeammassa kohdassa tuolla käydään 600 metrin korkeudessa meren pinnasta. Katselepa se kohta, löydätkö sen ja missä kohti se mahdollisesti on.
nähnyt nuo kaikki vuoret ja öljy. Tuolla näkyy luntakin olevan tuolla vuoren huipulla. Siellä näkyy kumppanko tuolla päin. Täällä on selkeästi viili, että 13 näyttää tänne lämpöä, että melkein pitäisi hanskat kohta laittaa kätteen. Joku on tehnyt sillä makealle paikalle talo viimeisen päälle. Tää tulee melko mahtavat näkyy. Ai et. No hienon näköisiä nuo tunturilammet täällä. Se kertyy tuo vesi tänne. Niin tosi siistin näköisiä. Sentää. Nyt on nättiä. Ai että. Tämä on tauon paikka. Tähän on hyvä tauon paikka. No niin, se olisi taukopaikalla. Aivan kyllä viimeisen päälle timanttia nämä maisemat. Aivan niinku huiput. Ihan hiljasta. Maisemat on komiat. Ainut jos jotakin pitäisi toivoa, niin tuo sajepilvi pois tuosta. Tai tumma pilvi pois, että aurinko paistaisi. Mutta kun keliä ei voi valita, niin silloin me mennään näin. En mä tiedä, tämä on ihan sanonkuvailematonta. Mopolla pääsee tämmöiseen paikkaan näin lähellä Suomia. Niin on hienoa. On. Nyt on kyllä nätti. Joo, ei muuta kuin kypärä pois päästä ja suklaapatukka ja vähän vettä. Nyt on sen hetki. Tämä on kyllä siisti. Toivottavasti tuolla tulee vielä lisää tämmösiä samanlaisia, mutta nyt olen tyytyväinen tähän tilanteeseen ja tähän maisemaan aivan täysin. Tämä on tauon paikka. Jatketaanpa kohta harjoituksessa.
ehdottomasti kyllä kannattaa tulla moppoilemaan. Kyllä ainakin kerran elämässä tämä pitää ajaa jokaisen adventure-motoristin tämä reitti. Voi tämä ajaa kyllä muutenkin kuin adventure-motoristin, mutta ei tämä nyt vai adventure-mopoa niinku välttämättä. Tuolla tulee poroportti. Otetaanpa siellä toi drone alas. Tässä on ollut joskus vissiin tuluma. Tämähän menee pelkäksi taukoiluksi tämä homma. Täällä on niinku tosi komia. Ja tuolla näkyy joku tie. En tiedä ollaanko menossa sinne tai olenko menossa sinne. Vähän näyttäisi tuo tie sinne, että menee. Tästä kääntyy pikkusen tuonne vasempaan suuntaan, niin kyllä se varmaan sinne jatkuu. Niin siellä voisi olla seuraava tauko paikalla sitten. Katsotaan nyt näitä maisemia niin, että riittää. Ja videostahan tulee taas ihan ylipitkä, mutta ei se haittaa. Kattoo kuka kattoo loppuun asti. Tää on kyllä siistiä. Kameroista loppuu aina nuo akut ja nyt mulla on laturissa tuossa varavirtalähteellä on laturissa akut, niin katsotaanpa jos mä saan kohta taas näkyvää niiltä. Ei tarvitse puhelimen varassa olla. Vaihdettiin kameraa. En tiedä näkyykö tästä samalla lailla paremmin vai huonommin. Mutta se on nyt semmoista mitä se sattuu olemaan. Mäkäräisiä on ystävänä tässä aika hyvin. Kyllä tänne kelepaisi vaikka teltta laittaa ja käsittääkseni Norjassakin on aika hyvät, mitkä joka henkilö oikeudet ne onkaan. Onko ne ei ne joka miehen joka. Jokaisen oikeudet. Niin varmaan tänne saisi myös teltta laittaa pystyyn. Kallioista tuossa, mutta eiköhän tuossa nyt teltta menisi. Hyvällä makkualustallahan se menee missä vaan. Ja hyvillä unella hajoilla. Joo, jatketaanpa matkaa. Kokkelan käydä tuolla. Tai Kokkelan ja Kokkelanko siis jos se tie menee, niin silloin me mennään sinne. Jos se tie menee sinne, niin sitten me lähdetään eri suuntaan. Luonnollisesti. Kaikki yllättyneet käsi ylös nyt. Joo, eikä siinä kun jatketaan matkaa. Mäkäräisiä hyvin kypärä täynnä mäkäräisiä, että se vähän sakaa pysähtiin. Armoja ei oo oikeastaan tässä edes häiriöksi ollut ollenkaan. Mäkäräisiä vaan. 72 kilsaa tätä tietä. Ei pitäisi enää olla hirveän pitkä matka tuonne perille ja sitten me taidetaan hypätä suoraan tuolle isolle tielle ja ajetaan sitä sitten Suomen puolelle ja kohti Äkäslompola. Siitäpä en varmasti kuvaile todennäköisesti. No joo, jos sieltä tulee jotakin oikein hyvän näköistä, niin
kuvaile sitten, mutta tämä idea ja ajatus oli tämä alta vanha postitie, niin mennään sillä. Toki siirtymiä tulee näkymään myös, tässä niin näkyy jo, mutta kattelehan loppuun asti, miten pääsen läpi tämän tien näillä minun ajotaijoilla. Tai voisiko siitä ottaa sen taion pois? Olisiko nämä jotakin, ei nämä nyt ajotaitoja on, mutta on jotakin, no ajamista, minun ajamista. Kyllähän tämä on semmoista, että tänne tekisi meille koko ajan pysähtyä parkkia, mutta jatketaan nyt kuitenkin matkaa. Taas seuraavasta autopaikalla. Että näyttää makialta tuo tie, kun se menee tuolla oloitten ja tuntureiden päällä. Ei ilman vuoria tai olla, mutta tuntureiden päällä. Aika siisti näköinen. Tuossa oli äskettäin pari matkailuautoa oli tuossa järvellä ja toinen oli kalastamassa siellä. Siellä oli kumivenettä siinä. Ja hienon näköistä seutua täällä on kyllä. Tuossa rautua varmaan on. En tiedä. Eikä oikeastaan ole yhtään perillä, tavoittaa yhtään tässä mereen jollakin muotoa, mutta hienon näköinen. Järveksi katsotaan voi ainakin sanoa, jos ei vertaa tai mikä se on. No, jotakin vettä se on kuitenkin. Aurinkokin alkaa vähän paistelemaan. Ai että, oi, täällähän on ihan kesän keli. Mihin ne sajettiin? No ei me niitten perään huuta yhtä. Nythän alkaa näyttää oikeesti niinku makialta tää homma. Ai tämä on kyllä hieno reitti aika. Tykkää. Tympiä toistaa koko ajan samaa mantraa, mutta niin se vaan on. Kyllä kai se saa se tyytyväisyys paistaa nyt asti. Ei näistä tarvi aina olla semmonen perinteinen suomalainen, että juro ja kaikkia, että eihän tullut edes puita ja tuommoista kolkkoa maisemaa ja niin edelleen. Että kyllähän niinku kaikki saa siitä pitää nähdä ne hyvät puolet ja minusta tässä on niinku aika paljonkin hyviä puolia. Kamerapäällä vaan pitäis olla, kun ei nämä GoPro varmasti tallenna maisemaa niin hyvin. Tai no ei varmaan mikään tallenna niin hyvin kuin silmä. No, silmähän ei tallenna mitään ja sitten pää on tyhjä, niin sinnekähän se ei jää tietenkään. Mutta kyllä tämä on niinku sen näköinen paikka, että tänne kannattaa tulla ajamaan. Että vaikka se ei muistiin jäiskään, mutta saa päästä kuitenkin nautintoa niin hyvää aikaa. Kello on 4:05. Mä lähdin liikenteeseen, siellä etelä päästä kohta 5 tuntia ajanut. Eli nämä ajelee 5 tuntiin kyllä ihan heittämällä. Oikeastaan varmaan 4:kin, jos vaan ajelee tämän läpi. Että tämä ei ole yhtään paha rasti ajaksi kyllä. Ajellaan tälleen hissukseen, niin nähdään enempi maisemia, kun se ajelisi satasta tässä. Tässä on kyllä tie semmonen, että tätä pystyisi laukkuttaa aika hyvää vauhtia, mutta eihän tästä tehdä suoritusta vaan elämystä. Että narua ja kaunis. Tuossa oli joku merkki, että 89, niin voisikohan olla kilometriä sieltä alusta? Vois se... Ei se kyllä oo. En tiedä mikähän liian. Tai sitten se menee johonkin eri paikkaan tuo määrä, mutta ei oo niin paljon vielä ajettu. Oi, kun menee komiasti tie tuonne.
Ei näitä maisemia oikeesti sanat riitä kuvaamaan. Nämä pitää tulla katsomaan jokaisella ite tänne. Kattelehan kuitenkin video loppuun asti, että miltä näyttää ja minkälainen seikkailu tästä tuli. Minä olen nauttinut tähän mennessä. On ollut kyllä makia seikkailla. Yksin kun seikkailee, niin on aina pikkusen oltava varovainen nyt kivikkojen kanssa sillä, että ei puhkaise rengasta. Totta kai se rengas voi puheta milloin vaan, vaikka olisi kuinka varovainen. Mutta tänne teltta mukaan ja ei muuta kuin yötä viettämään, niin siinä taas ei oikeastaan onkin aika makia. Siinäkin olisi varmaan juomakeleposta vettä. Kato, siihen on tehty penkki. Aika puhtaan näköistä. Ei välttämättä kameraan näy. Ei näy kaloja just nyksiin. En tiedä näkyykö kameraa ollenkaan, se on sen verran alempana tuo kamera. Niin voi olla, että jää kaiteen taas. Joo, sitten matka taas jatkuu. Baskedes, ei mitään tietoa. Heittäkääpä sitä kommentti, mitä tarkoittaa tuo Baskedes. Onko tämä korkein K? Jaa, sieltä tulee toinen. Sieltähän tulee useampi moottoripyöräkin vasta. Onkohan nekin suomalaisia? Kun täällä ei kuulemma kaikki suomalaisia ajaa. Norjalaisia ei kiinnosta. Mä jalutin maahan, kun hyppäät tonne vähäsen, niin on niin matala omaa varo. Tulee muut. Tämä saattaa ollakin sitten ehkä viimeinen silta tälle. Ei voi kyllä tämä. No, ensinnäkin kun on tänne. Tule taas vauhti pois. Kukaan valitittaa vähän vauhtia, mutta siinä ei tule niin kanneltua tätä maisemia. Mutta säkin niin. Näyttää kyllä melko upealta. Onneksi tämmösiä paikkoja on, missä voi moottoripyörällä ajaa. Sit voisi täällä vaeltaakin varmasti ja pyöräillä, polkupyöräillä, mutta se, että se on aika pieni kynnys sitten lähteä moottoripyörällä ajamaan tämä versus sitten se, että kävelle, niin tämä on kuitenkin, jos tämä olisi noin 90 kilometriä, niin se on aika pitkä silti kävellä. Kaikki ei halua lähteä, kaikki ei pysty lähtemään, niin
tosi hyvä, että voi ajaa polttorinpyörillä. Tämä on sitä Norjan T-reittiä tosiaan. Upean näköistä. Aivan todella upean näköistä. Otetaanpa molemmat kädet käyttöön ja mennäänpä hitaasti nämä monttuset tästä. Kalliotie. Vähän puolta. Siinähän oli komia näköinen parkkipaikka. Joo. Mä yritetään kunnostaa tätä tietä, niin tämähän on huono, pitää tulla aikaisemmin. Joskus se kunnostaminen menee väärään suuntaan. Ehkä ne tekee huonoksi, niin ne voi tehdä sitten remonttia tähän. Ne voi korjata remonttia. Tulee aina vähän aikaa huono ja sitten se sitä paranee ja varmaan tähän tulee jonkunlainen setelikerros hintaa sitten. Kello on 5 ja yhdeltä lähettiin niin 4 tuntia. Hetkinen, 4 tuntia ollaan tätä tultu, että aika nopeastihan tämä tuli läpi. No vielä vähän matkaa perille. Mutta ei varmasti ole enää pitkästi, koska tuossa oli autoja, että ei ne autot hirveän pitkälle lähde yleensä ajelemaan. En mä tiedä. Ei sanat riitä kertomaan. On hienon näköistä. Viimeisen pää. Joo, hörpätäänpä vettä tässä. Kyllä tämä on veden arvoinen paikka. Ehdottomasti. Kyllä tässä voi suullisen vettä juua taas. Hienoa. Aivan todella hienoa. Sitä on tuossa ajaessakin yrittänyt sanoa ja en tiedä onko miten kuulunut videolle tuo mun puhe, joka mulla ei ole vielä mikkiä. Se pitäisi ehdottomasti hommata se mikki, niin kuulisi sitten nämä minun surkiat jutustelut ja mietinnät ja kaikki. No en tiedä, se voi olla jopa parempi, kun ei sitä mikkiä oo. Niin ei sitä kaikki ole niinku, ei tarvi hävetä sitä. No eihän sitä tarvi hävetä tietenkään mitä sitä sanoo. Mutta joo. Tosi siistin näköinen nyt kulaus vettä. Ja ehkä on suklaapatukan paikka tässä kyllä nyt. Kyllä tässä on suklaapatukan paikka. On tämä sen verran siistin näköinen paikka. Pidetäänpä suklaapatukan ja vesikulauksen mittainen tauko ja sitten jatketaan matkaa. Kiitoksia kun olet vielä tässä vaiheessa videota mukaan. No niin, vetäistäänpä sitten kätteen hanskat ja jatketaan matkaa. Hanskat sen takia, että todennäköisesti kohta tämä päättyy ja sitten mä lähden pommittaa kohti Suomia. Menen tuota asfalttitietä pitkin, niin ei tarvitse pysähtyä sitten erikseen siinä. Mutta joo, pikat siinä kun jatketaanpa matkaa. Sijaan. Ja sitten tullaan tänne
pisteelle. Sen pituinen oli alta vanha postitie. Katsotaanpa tuosta karttaa vielä lähempää. Niin nyt ollaan tuossa kohti. Jatketaan tuo tie tuonne päätyy. Ei käydä ihan alta asti, ei jaksa enää sinne mennä. Sitten hypätään tälle päätielle ja ajetaan siitä takaisin Suomeen. Ja sitten kohti Äkäslompoloa. Eli tämän näköinen oli minun versio alta vanhasta postitiestä. Kommentoi miltä näytti. Oliko ihan surkia? No onhan se ihan surkia. Mutta joo, laita peukku ylös, jos tykkäsit. Jos et tykännyt, laita alapeukku. Reagoi jotenkin. Kommentoi, olisiko sinun mieleinen tämmönen reissu ajaa tuosta. Katsotaanpa nyt. Kello on 20:05 ja yhdeltä lähi, niin se on 4 tuntia 20 minuuttia ja 105 on nyt tripissä ja 17 oli lähtiissä. Elikkä siitä kun äkkiseltä laskee, niin 88 kilsaa. Voihan se olla, että en osaa enää laskiakaan. Näihin kuvia tunnelmiin tämä video. Minä lähden ajelemaan kohti Äkäslompoloa. Pitää tankata ainakin kerran välissä. Täältä on matkaa sinne. Katsotaanpa itse asiassa paljonko täältä tulee matkaa. Paljonko mulla on matkaa vielä jäljellä. Mulla tulee varmaan joku 700 kilsaa tälle päivää ajoa. Äkäslompolo. En muista sitä osoitetta, mutta Äkäslompolo ollaan menossa 4 tuntia 25 minuuttia ja 347 kilometriä. Niin lähdetäänpä suorittamaan 4,5 tuntia ajoaikaa ja sitten tauot siihen päälle. Niin se on 5-6 tuntia matkaa sinne. Ja kello oli nyt tosiaan se kohta 5:30, niin sitä on illalla perillä. Pitää kyllä varmasti pysähtyä syömään jossakin vaiheessa matkalla ja ajeleskella perille. Katsotaanpa, jos huomenna saataisiin sitten käytyä Kalkkoaivin tie, niin laitapa kanava tilaukseen, niin näet senkin videon sitten kun se on tulossa. Ja jos se on tulossa. Ei luvata mitään. Mennään aina vähän fiiliksen mukaan, että miltä tuntuu. Ja jos tuntuu siltä, että on ajohaluja huomenna, niin lähdetään suorittaa. Nyt ei ainakaan tunnu kovin rankalta tuo, mutta onhan tässä nyt vielä ajomatkaa 3,5 kilsaa perille, niin se voi vaikuttaa mielipiteeseen huomisen ajeluista. Mutta nyt on lähdetty Lappiin ajelemaan, niin ajellaan niin paljon, että riittää. Ei muuta kuin sitten matka jatkuu. Kiitoksia kun olit mukaan.